Ne silmät tulee sieltä taskusta ja sitten se nallaa. Sehän otetaan tietenkin lähikuva tuosta sitten erikseen. Mutta... Käy. Palo. Ole hyvä. Joo, kiitos. Niin, lääsen sen how about the siimat. Siima, ei kun siis mä katsotaan tännekin istutusta päältä, mutta silmälasi on kyllä, että... Mielestäni ei päätä, vaan jos pitäisi kaikki vaan repeytyy. Niin no. No, mutta siis onko se sitten niin paha, että ne lähtee eteenpäin? Vai onko tässä se purejäähdys ole? No, alkaa tätä tulla sitten mökin. Tää on niin jo mun jokapäiväistä elämää, että mä joudun vaan varoa, ettei paita repeä mun päälle. Jos me kuvataan sitä taustaa vasten, niin sitten mun pitää mennä joka frame tuota niinku... Niin, joo, joo. Aivan täsmälleen. Jos otetaan tää takakappale tähän yli, yli. Joo. Ja laitetaan noin sit vähän no. Tasolle. Tästä, joo. Pieni hetki. Näin. Nyt. Näyttää hyvältä. Jätkä pitää mennä vaan pumppaan nyt johonkin. Mä menen pumppaan vaan. Tai jotain, jos ei näytä. Niin, tuota tänne ei laita mitään. No, varmaan voisitko toisella tavalla syyssä. Näin. Täällä on palan merkää ja 1, 2, 3. Nyt! Kolme, nyt! Pientä potkuja. Tässä vasta niinku kerätä toimia. Joo, okei. Okay. Tulee vaan koitosta. Yes. Eli se voi mutta olla... kuitenkin tuli, niin, tässä... tuli ihan hyvä idea. Niin, niin, mutta, niin, ja tämä ajatusmaailma on se, että vaikka se siinä näyttääkin sitten siltä, että se siellä osaa se ja pystyy. Ja, niin. Ja täällä se on. Niin. Panu, sori, otetaan sun oikeelle 0,5 metriä. Mulla on näin vaikka. Samoja lappuja, että mulla ei pitää sen ja kamera käy. Olkaa hyvät. Korjaa vähän laseja. Hyväkin. Olkaa hyvät. Hyväkin. Jääkö näkemättä sen takia? Niin, niin totta. Joo, ei sillä väliä. Käy. Olkaa hyvät. Kiitos. Joo, onko se ensin nörtisti ja sitten sen jälkeen niin kuin täysin? Nörtisti tässä samaan juttuun. Siis silleen... Että ei osaa juoksutekniikkaa. Eikö juosta se myös sen kohtalokkaan? Se on semmoista löntystelyä. Mä en heitä tämän käsin. Vedäkö samaa ottaa vielä? Joo. Mennään. Mä yksin näyttiin juoksun. Mä
se on enemmän hintti kuin mä. Kokeilla silleen, jotta kun siellä on koko bändi valmis, niin yksi harkka on ensimmäisen kerran kanssa. Täällä, mutta täällä se on se 2 tuntia. Tässä voisi olla paljon jäädytä. Katsotaan sitten. Pirna. Niin mieluummin silleen, ei mattala, vaan mieluummin. Jenni, mikä? Sinua odotellaan. Odotetaan. Laulu. Eli joo. Kyllä. No niin, have the clap. Valmiita sitten, Panu. Jaha! Sun toiminta tässä on. Ja juoksemaan tonne tonne kohti naista, joka on pulas. Tää on selvää. Joko mennään? Mennään. Mie otan vaan. Käy. Olkaa hyvä. Sitten anna pyöriä. Lapsen seronumero on. Täydellistä. Näkyyks kuinka laaja? Näkyy olkapäin. Ei näy käsiä kuin näitä. Näkyy jos sä nostat niin, mutta et, jos sä oot lahnana niin on. Käy. Olkaa hyvä. Meitäkään heti tulla, jotta tässä nähdään mitään. Saa pistää matkaa.